Morjes! Lähdetään tänä viikonloppuna tällaiselle yhden yön reissulla, jolla ei oikeastaan ole sen kummempaa tarkoitusta kuin vähän testata kotatelta ja kaminan käyttöä jälleen ensi syksyn reissuja tai tämän syksyn reissuja varten. Sekä mukana on pari uutta puukkoa, joita kans vähän olisi tarkoitus testata. Idea tähän reissuun tuli eilen illalla, eli ei ollut paljon aikaa varustautua tähän sen kummemmin. Eli varuste, sanotaanko kassin virkaa hoitaa nyt Ikea kassi, koska oma rinkka on lainassa tämän viikonlopun. Ja jääkaapistakin otin sitä, mitä sieltä nyt sattui löytymään. Ja katsotaan, minkälainen reissu tästä tulee, mutta keli täällä Kanta-Hämeessä on tällä hetkellä tämmönen plus 15. Eilen oli plus 22 astetta ja todella lämmin kuulemma. Mutta ei ole sentään sadetta luvannut täksi illaksi tai yöksi. Niin katsotaan, minkälainen reissu tästä tulee. Tervetuloa mukaan ja jatketaan seuraavaksi laittamaan toi majoite pystyyn. Mennään tonne tutulle leiripaikalle, missä ollaan oltu ennenkin. Tänne puiden keskelle suojaa. Täällä onkin ollut vissiin vähän myrskyinen keli, kun on tommonen pieni koivu lähtenyt ihan juurineen. Joo, laitetaan johonkin tohon jälleen toi kotateltta sitten. Mutta laitetaan toi koivu tosta vähän syrjemmälle. Ihminen kun astuu luontoon, niin heti se alkaa sitä tuhoamaan, mutta kyllä mä tossa kokeilin sitäkin vaihtoehtoa, että olisin kääntänyt tämän puujuurineen tuohon paikoille, mutta se ei siinä enää pysynyt paikoillaan. Harmi, tämmönen vielä nuori koivu, mutta myrskyt on ankaria. Kyllä tää pakkon saha on siitä myös erinomainen, että se voi heittää tuonne varusteiden sekaan ilman pelkoa, että se repii noita muita varusteita. Sen verran hyvin sen saa lukittua. Tässä ei olisi nyt tarkoitus laittaa mitään maavaatetta tähän alle. Että mennään ihan tällä luonnon omalla alustalla. Jossain noilla kohdin on varmaan sopiva paikka tuolle teltalle. Kamina tulee jonnekin tolle kohtaa sitten ja ulkoaukko tuosta. Eli aletaan laittaa näitä telttakiiloja paikoille. On muuten kivistä tää. Taitaa olla peräti kallio tuolla alla. Muistan viimeksi oli ihan sama ongelma, että ei mennyt löytyy pitävää paikkaa näille kiiloille, mutta kokeillaan.
Noin käy. Tai voi käydä. Se ostaa halvat alumiinikiilat. Laitetaan sitten tää piipunsuoja paikalle. Meinasin jo, että se oli jäänyt reissusta, mutta löytyikin tuolta varustekassin pohjalta. Jotenkin itse on tykännyt tästä säädettävästä keskisalosta tuon alkuperäisen sijaan. Tässä on niin helppo säätää tätä korkeutta, ei tarvitse laittaa mitään kiviä sitten sen keskisalon alle. Tällä saa just sen korkuiseksi sen keskisalon kun haluaa. Ainakin jotain jää matkasta, eli ylänarujen kiilat. Noita mä en viitti käyttää, ne on niin hepposia, että luulen, että teen ihan uudet jostain kepeistä ja tarpeeksi tukevat. Ainakin tuossa telttakaminan ulostulon kohdalla, niin toivoisin, että taas sellaiset kepit, jotka kanssa pysyy paikoillaan. Eihän se kyllä tuulta ole luvannut täksi päiväksi, mutta nytkin oli kuitenkin luvattu, että olisi aurinkoa tänään tai loppupäivä ja keli on kyllä ihan toisenlainen, niin jos se nyt alkaa sitten yöllä tuulemaan, niin pysyypähän toi teltta paikoillaan.
Kyllä se ruskakin muuten näköjään tekee pikkuhiljaa tuloaan tänne etelään. Ainakin näissä itse tehdyssä kiilossa on se hyvä puoli, että jos hukkuu, niin ei muuta kuin teet uudet. Vähän vielä hieno säätöä ja sitten meillä on siinä yöksi majoite. Avataan sitten tää telttakamiina säilytyslaukku tai pussukka. Siellä on joku kosteuden imiä pussikin ollut. On sitä kai vähän puistettu viime käyttökerran jälkeen. Tietysti jäi ne viiltosuojahanskat kotiin. Niitä vaan, tai ne olisi hyvä olla tässä piipun kasaamisessa. On meinaa sen verran terävät nämä reunat. Tätä piippua kun nyt muutama kerran on tullut käytettyä, niin se kyllä kääntyy huomattavasti helpommin nyt tuohon piipun muotoonsa kuin uutena, jolloin se oli kyllä aika vaikea, varsinkin se ensimmäinen kerta saada se siihen piipun muotoonsa. Ensimmäinen vekki tuli jo. Tällaisen rullattavan piipun hyvä puoli on kyllä, että nää ei paina juuri mitään.
Itse olen käyttänyt tämmöstä, onko tää jonkinnäköinen grillausalusta tuolla sen kaminan pohjalla, mihin sitten päälle tulee puut, koska kuulemma tämmöisen käyttö niin lisää sitten sen kaminan käyttöikää. Tuosta voi vähän päätellä, että aika kuumana se on käynyt, että ehkä siinä jotain perää on. Joo, laitetaan seuraavaksi tää kamina sitten käyttökuntoon. Tässä on nämä taittuvat jalat ja hyvin yksinkertainen rakenne. Mutta tässäkin on jälleen tosi terävät nämä kulmat. Sitten vielä nämä ruuvit paikoille. On kertynyt vähän nokea tänne kipinän suojaan. Olisiko toi kamina tossa suunnilleen tuon piipu aukon kohdalla ja puitetaan toi piippu sitten sisään ja yhdistetään se tähän kaminaan, niin saadaan kohta laitettua tulet päälle.
Sitten haetaankin noin klapit sisään telttaan ja aletaan pikkuhiljaa valmistautua siihen, että saadaan laitettua tulet kaminaan. Väliaika, kahvia ja pullaa. Tosin nyt ei ole kumpaakaan. Nyt on vaan tämmöstä perusvissyä. Nyt se lämpötila kohosi tuonne 20, niin alkaa olla vähän hikistä touhua tää telttailu. Pilkotaan muutama klapi vähän pienemmäksi tässä kaminan ensisytytystä varten. Täytetään sitten vähän kaminaa puilla ja otetaan näitä tuohia tästä vähän sytykkeeksi ensin talteen. Yllättävän paljon puuta tämmönen pikkunenkin kamina vetää. Ja ihan tämmösiä täysmittaisia klapeja. Ajattelin tossa, että kävisin vähän katsoa noita puolukkametsiä, jos tässä niitä on lähettyvillä, niin jos vaikka tommoseksi alkuruuvaksi kävis vähän katselemassa, jos löytyisi niitä. Joo, jos mä lähden ensin katsomaan niitä puolukoita ja sitten vasta sytytän tää kaminan. Nythän ei ole metsäpalon varoitusta, mutta kuitenkin. Tää on vähän kostea täältä alta, mutta senhän tietää, että tää kun kamina kun kuumenee, niin se hohkaa sen lämmön tänne ja saattaa jopa sytyttää tämän maan, mikä on tässä heti kaminan alla, niin eipä jää sitten vartioimaan, että tää kamina kun se on päällä. Eli lähdetään kattelemaan, jos niitä puolukoita löytyisi. Joo, löytyihän sieltä vähän puolukkaakin. Ja oli melkoisia myrskytuheja tossa, kun tuli vähän eri reittiä takaisin, niin siellä oli muutama vanha mänty sitten kaatunut myrskyssä. Jos sitten valmistaisi vähän sapuskaa tämän kaminan päällä. Mä itse asiassa käydä silleen, että toi sytytin olisi unohtunut kotiin, mutta sitten löysin tuota repusta tämmöisen bensasytkärin, jota itse asiassa käytin tuossa
muutama päivä sitten ja sitä ennen joku 7 kuukautta sitten. Eli luulin, että sitten on noin kaikki pensat jo haihtunut pois, mutta kyllä se vaan syttyi silloin ja toivotaan, että nytkin syttyisi sitten. Hyvin on säilynyt pensa sytkärin sisällä. Toinen yritys. En tiedä, onko vähän märkiä klapeja nyt. Yleensä tää kamina syttyy tosi helposti. Ja taas uusi yritys. En tiedä, onko tuolla merkitystä, että se alkoi tuossa hetki sitten tuulemaan aika voimakkaasti tuolla. Tosiaan tämän sytyttäminen on yleensä ihan helppo homma. No eipä tästä tarkoituskaan tehdä mitään. Nää selviryt luonnossa videota. Ajattelin, että ei tässä mitään kiehisiä tarvitse tehdä, mutta ilmeisesti tarvitsee. Tai ainakin tuollaisia puulastuja. Eikä se niillä lähde. Alkaa joku metsästyskoirakin haukkumaan tuolla taustalla. No, tässähän tää ilta menee, kun syöttää näitä puulastuja tänne. Joo, muutama kiehinen, niin saatiin tuli kaminaan. Kokkaillaan sitten vähän iltasapuskaa pannulla. On muuten todella kätevä tämmönen, onkohan tää joku silikooni patalappu. Täällä voi tarttua vaikka olisi todella kuumakin astia siihen, ilman että näpit palaa. Tuossa kun tuo ruoka valmistuu, niin käydään vaikka ajankuluksi katsoa tuota toista laavua, mikä tehtiin tuossa, olisiko se ollut vuosi sitten suunnilleen. Niin
Mitä sille kuuluu? Se on tuossa suht lähellä. Siellä on tuuli antanut vähän kyytiä tolle pressulle. On vesitaskuja. Joo, se vesi kerääntyy noihin pusseihin ja sitten se repii ton pressu. Täällä sitä muutamia tuli vietettyä. Nyt pitäisi sitten seuraavaksi korjaa tää taas, että tiedä minkälaisen katon tähän rakentaisi. Tää oli vähän tämmönen väliaikainen ratkaisu tää pressu, että jos sitten suunnittelisi seuraavaksi vähän erilaisen ja kestävämmän ratkaisun. Semmonen laavu. Nyt on ruoka valmista. Laitetaan vielä marjat sinne lisukkeeksi. Ei kun syömään. Joo, itse on ollut tyytyväinen tähän kaminaan, jota jotkut kutsuu halpakaminaksi, mutta ainakin omassa käytössä se on hoitanut hommansa. Toki siinä on tämmöisiä taipumisia, niin kuin näkyy täällä sivulevyssä. Mutta on se muotonsa pitänyt suht hyviä. Yksi vaihtoehto olisi tietysti ollut hankkia titaanikamina, mutta hinta on sitten taas ihan eri kuin tämmöisessä, mikä on valmistettu jonkinnäköisestä teräksestä sentään. Mutta mielipiteitä on monia ja niin se kuuluu ollakin, mutta ihan tyytyväinen on ollut tähän kaminaan. Ja toki se titaanikamina olisi paljon, tai ei paljon, mutta hieman kevyempi. Mutta samanlaista taipumista siinäkin sitten on. Nyt alkaa muuten vissiin tämä kaminan pohjalla oleva maaperä niin lämpenee sen verran, että eiköhän nämä viimeiset puut, jotka tuolla kaminalla tänään poltetaan, ellei sitten yöllä tule ihan pakkasta, mitä se ei ole luvannut. Ja tää niin sanottu halpis kotatelttakin on toiminut hyvin. Tässähän on myös noin lumiliepeet sitten talvikäyttöön varten. Ainoa muutos tässä on, niin on se, että on laittanut tähän tämän alkuperäisen tilanne tämän säädettävän keskisalon. Ja sitten hankin tuollaisen ripustimen, minkä voi kiinnittää tuohon keskisalkoon. Tähän voi laittaa roikkumaan vaikka märkiä vaatteita tai mitä sitten haluaakin. Mutta ihan kätevä varuste. Siirrän kohta noin varusteet tonne sisään ja alan valmistautumaan hieman noihin
iltapuuhi, että ei muuta kuin hyvää yötä ja huomiseen. Huomenta tai hyvää seuraavaa päivää. Yö meni oikein hyvin tuossa kotateltassa. Kamina ei tarttunut lämmittää kertaakaan koko yön aikana. Oli sen verran lämmin yö ja eikä tuullut juuri yhtään. Ja tähtikirkas taivas kruunas koko leiriyön. Tässä just purin kotatelta ja valmistaudutaan kotiin lähtöön. Ei muuta kuin kiitos ja moi! Telttakiilat saa jäädä tänne, jos niille vaikka joskus vielä löytyisi käyttöä. Ai niin, tätä videota ei tehty yhteistyössä Ikean kanssa, vaikka se kassi onkin ihan kelpo retkikassi.